moi. Viime BenTV:ssä mä onnistuin sekoilemaan niin ansiokkaasti ministerien nimissä ja lopussa jopa vuosiluvuissa, että nyt mulla on mukana näitä papereita, josko se auttaisi. Silloin viikko sitten kerroin, että viime keväänä hallitus päätti ylittää vuoden 2023 menokehykset 500 miljoonalla eurolla. Edelleen kerroin, että ministeri Saarikko vaatii takeita muilta hallituspuolueilta, että ensi kevään kehysneuvotteluissa, kun päätetään vuoden 2023 menoista, näitä sovittuja 500 miljoonan euron ylityksiä ei enää ylitetä. Mennään tämä asia läpi. Kun Saarikko puhui puoluevaltuuston kokouksessa Rovaniemellä pari viikkoa sitten, hän sanoi seuraavaa. Sitaatti. Ovatko hallituskumppanimme sitoutuneita kehyksiin? Voimmeko luottaa, että sovittu pitää? Sitaatti kiinni. Edelleen. Keskusta edellyttää, että sovittuun sitoudutaan. Keskustalle sopii vain se, että sovitusta pidetään kiinni. Edelleen, että keskusta ei tule olemaan mukana hallituksessa, jossa keimaillaan talousyhdin hylkäämisen kanssa. Toivon tähän asiaan hallituskumppaneilta selkeäsanaisia vastauksia. Ja edelleen. Aion käydä tämän periaatteellisen keskustelun kaikkien hallitusryhmien puheenjohtajien kanssa vielä ennen joulua. En jää odottamaan jäiden lähtöä Kemijoesta, jos tästä on erimielisyyttä. En jää odottamaan. Sen jälkeen ministeri Saarikko esiintyi Ylen Ykkösaamussa televisiossa ja jatkoi. Sitaatti. Työtä ei ole järkeä tehdä ilman tietoa siitä, ovatko hallituspuolueet halukkaita pitäytymään siinä, mitä keväällä sovittiin. Siis ei kannata jatkaa kehysvalmistelua, ellei ole varmuutta. Ja edelleen. Edessä on, kai sen voi sanoa, taloudessa on joskus myös ikäviä päätöksiä. Voinko luottaa, että yhdessä pystymme niihin, vaikka niistä voi tulla kritiikkiä? Kysyn viikko sitten, että mitä takeita ministeri voi saada ennen joulua? Ja sanoin, että ei mitään. No, eilisellä eduskunnan kyselytunnilla ministeri Saarikolta kysyttiin sanatarkasti seuraavaa. Sitaatti. Minkälaisia tuloksia olette saanut näistä neuvotteluista? Sitaattikin. Ja hän vastasi sanatarkasti näin. Ei. Me emme ole saavuttaneet näissä keskusteluissa yhteisymmärrystä. Sitaattikin. No mitäs johtopäätöksiä ministeri Saarikko nyt sitten tekee? Hän ei kuulemma ryhdy koko puuhaan, ellei saa sitoumuksia. Siis ei suuret sanat suuta halkase. Tästä Saarikon ilmapallosta on ilma pihissyt pihalle, mutta mitään johtopäätöksiä ministeri Saarikko ei ole tehnyt. Ei tietystikään ole saanut mitään takeita. Se vaan nyt on niin, että tässä Marinin vasemmistohallituksessa ei pysty tekemään vastuullista talouspolitiikkaa. Luulen, että Saarikokin sen tietää, mutta johtopäätösten tekeminen on, ja ymmärrän sen hyvin, aika vaikea. Eilen kyselytunnilla oli myös ihan toinen asia. Nimittäin itse pääsin kysymään ja kysyin terapiatakuusta ja lausuin sanatarkasti seuraavaa. Sitaatti. Mielenterveysjärjestöjen mukaan nyt lausunnolla oleva hoitotakuuesitys ei toteuta terapiatakuun tavoitteita. Toteutuuko terapiatakuu tässä hoitotakuuesityksessä siten, kuin olette usein väittänyt? Sitaattikin. Siis ministeri Kiuru on usein kokoomuksen vaatimukseen terapiatakuusta väittänyt, että kun toteutuu hoitotakuu, niin toteutuu myös terapiatakuun tavoite. Ministeri Kiuru, jolla on varmasti ollut paljon kiireitä viime aikoina ja tehnyt ihan jämäkkää työtä viruksen torjunnassa, vastasi sanatarkasti seuraavaa. Sitaatti. Edustaja Zyskowicz, minä juuri tapasin mielenterveysjärjestöjä ja sain hyvin toisenlaisen käsityksen kuin se väittämä, jonka te paperista luitte. En tiedä, missä se on esitetty. Sitaatti kiinni. Ja edelleen. Sitaatti. Meidän pitäisi varmasti käydä, edustaja Zyskowicz, vähän pohjamutia myöden oleva keskustelu siitä, että mistä te äsken kysytte. Sitaatti kiinni. No mistä mun käsitys siitä, että mielenterveysjärjestöjen mukaan tämä hoitotakuu ei toteuta terapiatakuualoitteen tavoitteita, niin mistä mun käsitys oli tullut? No se oli tullut samana aamuna annetusta
mielenterveysjärjestöjen tiedotteesta, jossa sanottiin seuraava, sitaatti. Hallituksen esitys hoitotakuusta ei toteuta terapiatakuu kansalaisaloitteen vaatimuksia perustason mielenterveyspalvelujen parantamisesta. Sitaatti kiinni. Edelleen. Hallitus on koko kautensa ajan luvannut vastuuministeri Kiurun suulla, että hoitotakuulainsäädäntö sisältää terapiatakuu kansalaisaloitteen tavoitteet. Lausuntokierroksella oleva hallituksen esitys ei kuitenkaan toteuta kansalaisaloitteen vaatimuksia perustason mielenterveyspalvelujen parantamista. Sitaatti kiinni. Ja edelleen. Terapiatakuun toteutuminen vaatii nimenomaan sitä, mikä hallituksen esityksessä on erikseen rajattu hoitotakuun ulkopuolelle. Ja vielä sitaatti. Onneksi esitys on vasta luonnos, jota on mahdollista muuttaa parempaan suuntaan. Lopuksi vielä yksi sitaatti. Mielenterveyskriisi on jo täällä. Siksi terapiatakuu on saatava osaksi hoitotakuulainsäädäntöä. Summa summarum. Eiköhän tämä nyt mennyt niin, että edustaja Zyskowicz 6, ministeri Kiuru 0. Ei tämä politiikka mitään peliä ole, eikä varsinkaan tämä vakava asia. Mutta kyllä hämmästelen, että eduskunnan kyselytunnilla ministeri Kiuru kiistää mun väitteet, puhuu ihan muuta. Ja tässä on nyt todisteet siitä, että minä olin oikeassa, Kiuru oli väärässä. Moi.